Ei tässä varmaan hätää. Ei tässä ole. Ei se ole varmaan vaan kun se Jeeppi, joka istuu siinä. Mikä se tää on? Ei, mut mun mielestä se ampuu niinku pieninä sarjoina se jää. Niin, sarjoja. Joo. Pieni sarja, joo. Joo. Jep. Jes. Semmoinen nappula, kun klikkaa. Mä kuolin. Harvinaisen Mä paska. kuolin. Lätkää pois. Ja makaamaan auto taakseen. Never mind. Hyvät. Miks tossa on checkpoint? Meillä on tää vähän pelottavaa. Lievä oikee. Lievä vasen. Lievä oikee. Siis, eiks täällä oo... Suoraan. Pitäis olla semmosia merkkejä? Tässä on tuo ralli. Oikee. Mönkiä suoraan edes. Seinä. Soldier, 75 meters left. En mä kuule. Mennäänkö nopeasti? Pääsee hidasta. Sammuta tois helikopteri. I'm in! Joo, venaa! Ei vittu! Ei! Moi moi! Moikka Tino! Mä sain vähän just eject, kun mun piti painaa close ramp, niin se päivitti se hemmetin lista siinä ja se meni takas alkuun. Miksi mä näen mustaa? Sä et vissiin oo ottamassa sitä reppua. No, mä näen vaan mustaa. No entry. Okei. Vittu mut ampu. Ja mistä helvetistä? Sit seinällä. Seinä läpi. You are... Joo, just niin se toimii. Ammutaan se kuskiakki. Mä osun siellä. Wow! Ammutaan Se se. jotain muuta kuin kuski. Kaputas! Ilmas luppii! 75 метров. Правый фланг. Пехота. Nice. Helikopteri. 75 Mikä se метров. ampuu? Право. Mä ammuin Noobtubesta. Ai jesu. Hei, nehän pudotti hyvää talaa. Missä on... Огнем! Вижу цель. Metsästä. 75 метров. Влево. Вижу цель. 75 метров. Влево. Säpsähti Я eikä под tähän. огнем! Mä näen niitä saatana. Стрелок! 100 метров! Miksi mä Влево! näen niitä? Влево! Я под огнем! Ei pystynyt. Mä oon coverin fire. En mä kyllä tiedä minne, mutta... Mikä nää ampuu mut sua... Hetkinen, ampuuko se sua ja mä kuolin? No nää savut kyllä bugaa mun. Mä jotenkin en näe yhtään mitään, vaiks... Vaiks... Äsken. Ai. Se tulee sieltä läpi. Tuolla on lähellä. Sieltä niitä Okei. tulee. Ja nyt tapahtuu. Tarvitti kusta. Okei.